Olin kysymässä Sereltä ja Keviniltä MP:tä toimistopoista tähän meidän Scarlet Hoodieen ja Crystal Cross Hoodieen ja tälleen se meni. Mulla on paikoitteessa Souls. Joo. Ihan oma. 4H-yritys, pienyrittäjä olen. Okei. TikTokki on Souls 66. Opeeta. Joo, ja mä haluan kysyä MP:tä näistä tähän huppariin. Mielipidekysymyksiä. No Ei, niin. sä voit ottaa tästä tää huppari. Saanko mä pitää tätä? Saat pitää sitä hupparia. Saanko pitää tää itelle? Ei. Okei, niin ymmärrän. Ois voinut tehdä vaihtokaupan. No siis, ei ehkä. On ihan hyvä malli. Oh, mikä tää on tää? Tää on tämmönen Golden. Vai mikä tää on tää meppi? Tuo on Souls. Sitten Niin. takaprintti on vielä. Ja tää on kans sun, oot ite suunnitellut? Tää on ihan ite suunniteltu. Nice. On muuten tyylikäs. Eikö oo? Tää tyyppi varastaa vähän tyyliä meille toimistopuolille. Eikö se sinänsä? Mitä? Tää siis mä annan tän Sexmailille. Livellä. Ja Backerille. Nice. Siitä on videokin, mutta pääsee julkaista TikTokiin lakisyistä, mutta sit No mä tän annan, saat sit julkaista. mä annan vielä Huugallekin oman hupparin. No niin kova. Ei. On muuten hyvä. Antakaa MP, 0-10 näille molemmille hupparille. Aloittakaa tästä. Mä annan tälle. Nyt toi on oikeastaan hieno. Käy vielä ympäri. Tässä on vielä supuissakin printit ja 9. Soli. Mä annan 8. Tää on hyvä. 8 on hyvä. 8 on hyvä. Tälle mä annan 8. Mä tykkään tästä enemmän. tää on mun mielestä itse. Toi on kyllä hieno. Mä menen kyllä 8 molemmista. Nää on hyviä molemmat. Kiitos. Respect. Respect the hustle. Respect. Näin, kova. Keep up the good work. Kiitos. Kyllä. Kiitos.